Hyviä sun tein. If you are finished, unload and so. Mä ajattelin, että 800. Bad boy.
Tämä on vielä vissiin ensimmäinen malli, että joo. Innolla jälkeen on vuorossa M. Kontulainen. Hi. Nyt on vanha Pekka taas takas. Ikinä en jäädä nähdä oman liikkeestä. Eikä nää hyvin. Siis muutenkin. Ampukset. Thank you.
ekaks nää lähikaulut. Sitten pohja. Ja perään. Sen jälkeen noita oli. Alimmattalle ei kannata antaa. Aika jännä. Perkele.
Yeah, so cool. Like, hey, beer hammer down holes. If you're finished, unload and show clear. If you're finished, and my way, I'll just pass the water. Hyvä. Oi. Hyvä Lauri. Mitalipalkinnot bronssille 95,30. Lauri Nousiainen. Mm.
Suomen voitto meni Mä sanon niin, että mä sanon Opelin voitto tietää samalla. Voi molemmat yhtä aikaa. Tulee vähän niin kuin jännitys samalla. Eli toiseksi sijoittunut sai 99.77% pisteerosta alle 2 pistettä. Eli aika pienestä ollut kiinni. Mä sanon nyt poikkeuksellisesti ensin voittaja ja kakkosen heti perään. Ja molemmat tän esiin. Järjestyksessä ykkönen Hirvikallio ja Ruokonen. Yes! Yhdeksäs Lasa, kahdeksas SSG2, seitsemäs